tuntuu, että mä oon kokonaan epäonnistunut elämässä. Siksi sitten tuntuu siltä, että no riitänkö mä tälle maailmalle. Mä ehkä koin vähän riittämättömyyttä. Kyllähän sitä välillä tulee riittämättömyyden tunnetta. Riittämättömyyden tunne, no sehän tulee ja menee. Ainut paikka, missä mä koen olevan turvassa, on kotona. Omassa kodissa turvassa. Kotona. Että siellä on vanhemmat, kenelle puhua. No kyllä mä ainakin kotona koen olevan turvassa ja myös täällä koulussa. Mä oon turvassa kotona. No mä koen olevani turvassa ihan niin kuin kotona ja kaikkialla koulussa ja kavereiden kanssa, mutta sitten... Mulla ei ole missään koskaan niin kuin turvallinen olo, varsinkaan niin kuin nyt täällä kaupungissa. Keskustassa en niinkään. Tuolla Oulun keskustassa. En esim. Uskalla niin kuin kävellä keskustassa yksin hirveästi. Pelottavaa tai sille stressaavaa, koska sitten mitä niin kuin kaikkia tarinoita on kuullut ja uutiset. Itse pystyn luottamaan vaan kumppaniin ja yhteen kaveriin. Pystyn luottamaan ystäviin ja vanhempiin ja perheeseen. Mutta yleensä se on nuorilla ollut, että niinkö, niihin läheisimpiin ystäviin pystyy eniten luottaa, koska ei sitä, kaikilla ei sitä vanhempia ei semmoista hyvää suhdetta, niin että se uskaltaisi kertoa. Just kaverit, kuraattori ja mitä koulussa psykologi on. Niin. Nuoret puhuu ehkä toisille nuorille. Ainakin ensisijaisesti. Kun luottamus tuntuu häviämään tästä maailmasta kokonaan. Paha olo ajetaan yleensä sivuun, että se ei ole niin tärkeä aihe. Pitää olla aika täydellinen ja omat niin kuin NS-viat niin ei saisi tulla niin kuin esille mitenkään. Pitäisi jaksaa olla koko ajan iloinen. Luo semmoisen muotin, että sun pitää olla tämmöinen täydellinen kaveri. Että ei oikein uskalla olla se oma itsensä. Paine saattaa olla tosi laajat. Multa on aina hajottu sellaista täydellisyyttä ihan kaikessa. Heti kun niin tulee täysikäiseksi, pitäisi osata kaikki, että pitäisi osata elää, huolehtia niin rahan käytöstä, maksaa laskut. Niin siitä luodaan hirveät kovat paineet nuorille. Kun sä täytät 18, niin sulla pitäisi silloin olla jo kaikki kyvyt maksaa laskut ja tehdä töitä ja niin kuin, hoitaa kaikki asiat itse, vaikka mun mielestä silloin sä oot vielä teini. Kun oletaan, että käy ehkä jossain töissä. Minne menee opiskelemaan ja minne menee töihin. Mä koen onnistumisen tunteita silloin, kun joku muukin onnistuu, että voi jakaa sen ilon. Päiviä on tosi paljon, että tuntuu, että mä oon kokonaan epäonnistunut elämässä. Ainakin itse koen siinä, että miten niin saa tehtyä jonkun työn valmiiksi. Opiskelussa ja harrastuksessa. Onnistun sosiaalisessa tilanteessa, se on mulle silleen, että vau, vitsi, mä onnistuin tässä. Mä pelaan vaikka videopelejä, niin siinä menee ihan hyvin, niin siinä on semmoista ja sitten... Jos mä piirrän tai teen jotakin, mistä mä tykkään ja se onnistuu hyvin, niin sitten tulee semmoinen hyvä mieli. Ja varmaan myös sitten semmoisessa peruskoulussa arvosanassa, että jos saa vaikka hyvän numeron, niin se on tosi hieno asia itselle.